Nakkeessa lopussa. Vittu kaveri sammuu avaamaton pissekäteen. Niin sä oot muuten sammuu avaamaton pissekäteen, se avataan eka. Voi kyllä. Ossa, pistä furkka. Nakke, onks dope? Ei. Nakke, onks dope ravauttaa tälleen lailla? Joo. No everybody, vittu put your motherfucking hands like a low rider. Check this out. Yo. Bad vibes, shocker. Spider-Man, we meet again. Sooner than I expected. I love reunions. This one, Iceman. Looks like I'll have to settle with the wall crawler before I do anything else. And I know just how I'm going to do it. Leaving? Was it something I said? Insect. My vibro shock power. Kaikki, vittu mä haluan kertoa teille vittu ton läpä. Teekö mistä kannattaa olla joulupukki kaveri? Jää tai missä kaikki vitun tummat tytöt lähtee. Jää on vaan säävää. Their ability to negotiate. With even more vibro shock power. Spider friends. Tämmönen, ostat banaanin kaupasta, suklaarasia. Osta Porschea. Turpa kiinni mistä. Niin kato, se banaani, avaat sen banaani. Vähän sitä banaania niinku veitsellä tai jollain, niin otat sit biitin näin irti. Tunget suklaan paloja sinne, laitat sen biitin kuoren takas siihen. Sitten tiedät se lämpää, se johonkin vittu, tunget johonkin vaikka saunassa, ne kiukailla silleen, että se tai ihan miten vaan, ihan sama miten teet. Mutta että se suklaa sulaa, ei se nyt saa silleen, että se ihan lämmin on, mutta silleen, että se suklaa just tehtiin vasta tätä väkkiä vittuunsa. Sit syöt sä, tiedät, että se on. Banaani vai? Kyllä mä lämmitän banaania. Niin siis missä on suklaat sisästä, suklaa sulaa. Onko suklaa? Sen jälkeen voit tunkea vähäksi aikaa sun paikastimesta, se on. Vittu, tietääks jäbät miksi kannattaa olla joulupukin vittu kaveri? No. Ability to negotiate. This is Braddock.